Hei, olen Lauri Karppanen, Viennin kauppahuoneen toimitusjohtaja. Tervetuloa vientikoulutukseen. Hei, tällä kertaa luennoin viennin liiketapaamisista. Eli kuinka tapaamisia suunnitellaan, ketkä osallistuvat liiketapaamisiin, miten tapaamisia valmistellaan, myyntiohjeita neuvotteluita varten, varsinaiset neuvotteluohjeet, vinkkejä seuraaviin asiakastapaamisiin ja tietoa asiakassuhteiden hoitamisesta. Kuten aikaisemmin on todettu, niin asiakastapaamiset on paras myynnin edistämiskeino. Ja kaiken toiminnan, myyjien toiminnan pitäisi keskittyä asiakastapaamisten sopimiseen. Nämä asiakastapaamiset pitää suunnitella etukäteen. Eli kun puhutaan viennin asiakastapaamisista, niin budjetointi on tärkeä. Eli mietitään, miten monta asiakasta voidaan tavata, miten ne tavoitetaan, eli mitä kautta lennot menee, tarvitaanko hotelliyöpymisiä, tarvitaanko vuokra-autoja. Pitää miettiä aikatauluja, eli vientihenkilöstön aikataulut pitää olla aika tiiviitä, eli mielellään ei pitkiä reissuja. Pitää miettiä neuvottelutavoitteita, onko mahdollisuutta tehdä kauppaa asiakkaan luona, onko mahdollista saada tarjouspyyntö, eli nämä tavoitteet on mietittävä tarkkaan. Ja kyllä se niin on, että vain potentiaaliset asiakkaat on sellaisia, joiden luona kannattaa käydä. Eli kun on oltu yhteydessä asiakkaisiin tehtaalta käsin, niin on muodostunut kuvaa sitten siitä, että ketkä on potentiaalisia asiakkaita. Ja tämmöisten asiakkaiden luo sitten pitäisi näitä tapaamisia yrittää järjestää. Suunnittele tapaaminen yhdessä esimiehesi, kollegoidesi kanssa. Eli tehkää tämmöinen suunnitelma tapaamisen suorittamiseksi. Eli kun ollaan jossain kohdemaassa, niin totta kai pyrittävää on tapaamaan kaikki alueella olevat potentiaaliset yritykset samalla matkalla. Kun olet saanut esimerkiksi ensimmäisen tapaamisen sovittua, niin voit buukata jo lentosi. Ja lento pitäisi buukata sillä tavalla, että pystyt sieltä sitten sovittuun aikaan mennessä olemaan asiakkaan luona. Eli ei se automatka ole ylettömän pitkä. Tämä on oleellista. Ja sitten näitä matkakuluja voidaan vähentää välttämällä suoria lentoja ja välttää vain muutamien asiakkaiden vierailuja. Eli pitää yrittää saada samalla tapaamisella tapaamisia useiden asiakkaiden kanssa. Silloin säästetään myös kuluja. Kun olet varmistanut tämän lennon aikataulun, niin voit sitten sopia tämän ensimmäisen tapaamisen. Eli tiedät, miten saavut asiakkaan luokse. Optimoi tapaamiset järjestäen tapaamismäärät per päivä. Yleensä, jos puhutaan samalla paikkakunnalla olevia yrityksiä tuolla vientimaissa, niin ehkä 3 yritystä voidaan päivän aikana tavata.
Mutta sitten jos ne asiakkaat on kaukana toisistaan, niin maksimissaan 2 tapaamista per päivä voidaan sopia. Sitten suunnittele tapaamiset niin, että et joudu turhaan matkustamaan edestakaisin siihen, että yhden alueen tapaamiset pystyt hoitamaan 1-2 päivän aikana. Siirryt sitten toiselle alueelle ja hoidat siellä niitä tapaamisia. Ei sillä tavalla, että alueella A on yksi asiakastapaaminen, alueella B on seuraava tapaaminen ja sitten on taas alueella A seuraava tapaaminen. Eli ei matkata niin kuin edes takaisin, vaan maan kerrallaan. Sun pitää olla hyvin valmistautunut ja tietoinen, miten pääset ajaa tapaamispaikalle. Matkan pituus, kesto, ruuhkat, mihin aikaan olet liikkeellä, onko ruuhka-aika. Nämä kaikki vaikuttaa siihen ajomatkaan. Jos menet jonnekin uuden asiakkaan luo, jos et ole käynyt aikaisemmin, niin kysy asiakkaalta vinkkejä hotellin varaamiseksi. Ja voit kysyä myös, että mikä on paras aika saapua teille, milloin on vähiten liikennettä. Eli kyllä asiakkaat mielellään auttaa näissä asioissa. Sitten ketkä tulisi osallistua asiakastapaamisiin? Yleensä vientiasiakkaat ovat suurempia kuin suomalaiset yritykset. Ja silloin olisi hyvä, että toimitusjohtaja lähtisi mukaan. Tai kun puhutaan isoista vientisopimuksista, niin silloin olisi hyvä, että toimitusjohtaja lähtisi mukaan. Sitten seuraavassa tapaamisessa voisi olla mukana tämä tekninen asiantuntija. Ja asiakkaan puolelta voisi olla myös tekninen asiantuntija mukana toisessa tapaamisessa. Kun sä valmistelet asiakastapaamista, niin sun pitäisi selvittää asiakkaasta perustietoja. Sun pitäisi olla tietoinen asiakkaan liiketoimista, ymmärtää tämä asiakkaan liiketoiminta, markkinatilanne yleinen maassa, mikä vaikuttaa asiakkaan toimintaan. Sun pitäisi pikkusen miettiä niitä asiakkaan asiakkuuksia myös. Eli tällä tavalla valmistella tapaamista. Esimerkiksi tutki asiakkaan kotisivut. Tee arviointilaskelma, mitä tuotteesi, huolto kautta palvelu tulisi maksamaan asiakkaalle. Että pystyt asiakkaalle sanomaan, että teidän hinta on tämä ja perille toimitus maksaa näin ja näin paljon. Eli voit kysyä arviota kuljetusfirmoilta, sekä sinun pitää tehdä arvio koko vientiprosessin kestosta tuotteen perille saapumiseen. Eli teet arvion siitä, mitä tilauksen jälkeen, mitä prosesseja on ja miten kauan tämä toimitus kestää asiakkaalle perille saapumiseen, että voit antaa sen toimitusajan. Selvitä kohdemaan vientivaatimukset, eli jos on EU-ulkopuolinen maa, niin tullausvaatimukset, rokotevaatimukset ja niin edelleen. Eli että olet valmistautunut näihin. Listaa mahdollisia kysymyksiä ja mieti positiivisia vastauksia. Eli mieti, miten vastaat asiakkaalle. Mitä asiakas mahdollisesti sinulta kysyy. Ajattele kuin asiakas.
Valmistele asiakkaalle esitys, jossa tuot esille tuotteistanne, palvelustanne tulevaa lisämyyntiä kautta säästöjä. Mieluummin jompaa kumpaa tai kumpaakin. Pidä mukana esitteitä ja käyntikortteja asiakkaiden kielillä. Yleinen esite on riittävä ensimmäiselle tapaamiselle, kun esimerkiksi käyt sen toimitusjohtajan kanssa vientiasiakkaalla. Tekninen esite on hyvä sitten esimerkiksi sen toisen tapaamisen aikana, jonka hoidat tämän teknisen henkilön kanssa. Pidä mukana henkilökohtaista tietokonetta ja ekstra esittelymateriaalia. Eli koneellasi on esittelymateriaalia ja sitten vielä varalle paperiesitteitä. Huomioi teknisiä ongelmia, joita voi ilmetä. Eli esimerkiksi asiakas voi sanoa, että hänellä ei ole mahdollisuutta näyttää tätä esitystä niin kuin projektorin kautta tai televisioruudun kautta. Eli kun asiakas sanoo näin, niin sun pitää valmistautua, että sä näytät omalta koneelta tämän esittelyn. Sun kone saattaa mennä rikki, saatetaan varastaa. Ilman selkeää tavoitetta ei kannata mennä neuvotteluun. Tavoitteita voi olla seuraavia. Esimerkiksi yhtiön esittäminen, eli esittelette firmanne. Tuotteiden, palveluiden esittely, esitteiden jakaminen tai esitteiden lähettäminen. Koetoimituksista sopiminen. Saada tilaus. Se on aika hyvä tavoite. Ensimmäisellä tapauksella saada tilaus, mutta se voi olla tavoite. Ohjeita asiakastilanteisiin. Osoita myyjänä itsevarmuutta. Tiukka kädenpuristus ja ryhti on tärkeitä, ainakin Länsi-Euroopassa. Katso asiakasta silmiin. Selvitä asiakkaasi ongelma. Tunne se. Tunne omat tuotteesi paremmin kuin kukaan muu. Hymyile. Ajattele positiivisesti. Huolehdi kunnostasi. Vientireissut on aika vaativia. Huolehdi, että olet paremmin pukeutunut kuin asiakkaasi. Se on hyvä perussääntö. Tässä on myyntineuvotteluja varten muutamia ohjeita. Eli paras lupaus asiakkaan korvissa on myynnin edistäminen. Se, mistä asiakas saa enemmän rahaa itselleen. Eli jos sä pystyt neuvotteluissa vakuuttamaan asiakkaan, että ostamalla sinun tuotteen hänen myyntinsä lisääntyy, niin se on erittäin tärkeää. Toiseksi paras lupaus on kulujen nipistäminen, eli kun pystyt ilmoittamaan asiakkaalle sinun tuotteesi ostamalla asiakas saa säästöjä omassa tuotantoprosessissaan. Se on toinen tärkeä asia. Eli jos sä pystyt jommankumman näistä lupaamaan, niin oot vahvoilla. Ja jos pystyt kummankin lupaamaan, niin oot erittäin vahvoilla. Ja mitä konkreettisemman lupauksen annat, sen parempi. Eli painotan, että sulla on semmoinen kalvo esityksessä, missä kerrotaan, miten asiakkaan myynti lisääntyy sun tuotteen, kun ostaa sun tuotteen, tai miten kustannukset vähenee, kun ostaa sun tuotteen. Kotiläksyn tehneen myyntiosaajan päämääränä pitää olla se, että asiakas
paitsi ostaa hyvällä hinnalla, myös harmittelee sitä, että et ole saapunut ehdotuksieni aikaisemmin. Kaiken myyntityön salaisuus on siinä, että myyjä kykenee saamaan selville sen, mitä asiakas todella tahtoo. Ja siten auttaa neuvomalla, kuinka tämä voi hankkia mukavimmin tuon haluamansa. Eli selvittää asiakkaalta, mitä hän tarvitsee ja esittää ratkaisu, kuinka asiakas voi helpoimmin tämän ratkaisun sinulta saada. Se on kaiken myyntityön salaisuus. No, kun menet asiakkaan luokse ensimmäistä kertaa, niin kun menet sinne tilaan, niin kiitä häntä siitä, että olet saanut sovittua tämän tapaamisen hänen kanssaan. Esittele itsesi ja tiimisi. Kun olet reissussa kollegojensi kanssa, niin sinun pitää esitellä. Hyvä keino on tarjota omaa käyntikorttia, niin saat asiakkaalta sitten käyntikortit ja muistat asiakkaan nimen. Hyvä keino on asetella nämä käyntikortit semmoiseen järjestykseen, että sä muistat, kuka on kuka asiakkaista. Osaat puhutella heitä nimillä. Kysy asiakkaalta aikaraja tapaamiselle ja heidän käytettävissä olevasta ajasta. Esitä tapaamissuunnitelman vaiheita asiakkaalle ja kysy, voidaanko edetä sen mukaisesti. Esimerkiksi käydään läpi teidän yritys ja meidän yritys, eli yritysesittelyt aluksi, ja keskustellaan sen jälkeen yhteistyömahdollisuuksista, ja jos on mahdollisuus tehdasvierailun tehdä teidän tehtaalla, niin hoidetaan se, ja sen tehdasvierailun jälkeen sitten hoidetaan nämä jatkoneuvottelut. Ja käykö tämä teille? Asiakas sanoo, että kyllä käy, niin sitten edetään tämän suunnitelman mukaisesti. Eli sinulla on silloin valttikortti käsissä, kun sä pystyt tämän asiakkaalle esittämään suunnitelman ja asiakas sanoo, että kyllä. Tai jos asiakas pyytää sitten muutoksia, niin kuuntelet niitä. Eli jos asiakas sanoo esimerkiksi, että tehdään tehdasvierailu alussa, niin silloin se tehdään alussa. Eli neuvotteluista. Näytä kiinnostuksesi asiakkaan yrityksistä heidän esitelmästä. Jos keksit ideoita hänen menestyksensä lisäämiseksi, sinua kuunnellaan varmasti. Mitä merkittävästä asiasta on kyse, sitä varmemmin menestyt asiakkaasi kanssa. Kuuntele asiakasta ja tee tarvekartoituksia, kysele lisää ja perehdy heidän toimintaansa. Innosta asiakasta kysymyksiä ja ole valmis vastaamaan. Tiedota asiakasta, kuinka usein tuote toimitetaan ja arvioi kustannukset. Eli kerro omista toimitusmahdollisuuksistasi. Mukaile ja vertaile aikaisemman kustannusarvioon. Eli kun olet tehnyt asiakkaalle aikaisemmin tarjouksen, niin kerro, että meidän pitää nyt keskustella hinnankorotuksista, koska meidän rahtikustannukset oli suuremmat kuin me oletettiin. Muista olla asiakkaalle aina kiitollinen kaikesta, jos asiakas tarjoaa lounaan tai kertoo ruokapaikan tai mitä tahansa. Muista olla aina kiitollinen. Viittaa keskustelussa asiakkaan kanssa yhtiön kokemuksiin samanlaista toimituksista. Otan esimerkin tässä. Olin kerran liikenneuvottelussa Saksassa ja olin myymässä erään asiakkaani tuotteita siellä ja asiakas kysyi sitten, että onko teillä referenssejä Saksassa. Niin mä sanoin, että ei ole referenssejä, mutta eräs meidän venäläinen asiakas osti juuri samanlaisen koneen kuin mä kauppaan teille. Olisitteko te kiinnostunut katsomaan sen koneen? Eli tämä on tätä mitä tarkoitan tällä lauseella. Huomioi, että asiakas voi olla kiinnostunut yhtiöiden tapaamisista
vieraassa maassa, johon yhtiösi on toimittanut aiemmin. Eli tämä edellä mainittu esimerkin mukaisesti. Yritä auttaa asiakasta saamaan sovittua tapaaminen näiden yhtiöiden kanssa ja järjestelmään tapaaminen, jos mahdollista. Eli minäkin autoin asiakasta saamaan tapaamisen tämän venäläisen asiakkaan kanssa. Asiakas kävi siellä Venäjällä ja vakuuttui tästä koneesta ja me tehtiin iso konekauppa Saksaan sen perusteella. Kysy asiakkaalta, ketkä ovat tällä hetkellä heidän tavaran toimittajia ja mainitse hyödyt kautta säästöt, mitkä he tekisivät, kun ottaisivat toimituksen yhtiöltäsi Suomesta. Eli sinun pitää olla valmistautunut tämmöiseen keskusteluun. Tämä on paras tapa saada kilpailijatietoa, eli kysyt suoraan, ketkä on teidän toimittajia nyt. Joko saat vastauksen tai et saa vastausta, mutta kysyä kannattaa. Mikäli asiakas kysyy hintaa, niin sun pitää perustella se hinta. Esimerkiksi, että meidän tehdas on Suomessa ja meidän rahti on kalliimpi, niin meidän pitää saada tämä ja tämä hinta. Sinun pitää olla valmis näihin keskusteluihin etukäteen, eli sun pitää tietää esimerkiksi rahtikustannukset. Anna lopullinen hintaviittaus neuvottelujen aikana ja lupaa lähettää virallinen tarjous kunnolle takaisin toimistoon, eli kotimaassa. Toki voit tehdä lopullisen kaupankin tämän asiakkaan kanssa paikan päällä, mutta hyvin usein asiakas sanoo, että lähetä virallinen tarjous kunnolle takaisin toimistoon. Selitä asiakkaalle, mistä kustannukset tulevat, kun perustelet hintoja. Pyri jokaisessa neuvottelussa sopimaan aina jatkosta. Mitä tehdään jatkossa? Esimerkiksi te lähetätte tarjouspyynnön meille, me tehdään tarjous ja me tavataan sitten uudestaan vielä kerran. Jatkoneuvottelut, eli aina pitää sopia jatkoneuvotteluista tosiaan jatkoneuvottelussa voidaan keskustella asiat uudestaan. Esimerkiksi ollaan tehty se tarjous ja nyt keskustellaankin siitä tarjouksesta. Taas keskustellaan uusista tapaamisista asiakkaan kanssa. Sovitaan esimerkiksi tarjouksesta tiettyyn päivämäärään mennessä. Aina kun käyt asiakkaan luona, niin sun pitää laatia muistio neuvottelusta. Se muistio on tärkeä sun itsesi takia, että sä muistat mitä asioita puhuttiin. Asiakas arvostaa seuraavalla tapaamisella, kun sinä kerrot, että mehän keskusteltiin viimeksi näistä ja näistä asioista. Muistion laatiminen on myös siinä mielessä tärkeää, että jos sinulle tapahtuu jotakin, sairastut tai jotain, niin sun kollegat tietää, mitä olet neuvotellut asiakkaan kanssa. Eli muistion kirjoittaminen on aina tärkeää, joka tapaamisen jälkeen. Eli kollegasi saavat näin käsityksen liikeneuvotteluista. Ja kuten sanoin, niin varmistat, että mitä olette puhunut aikaisemmalla kerralla ja antaa hyvä kuva asiakkaalle seuraavassa neuvottelussa. Sitten taas seuraava tapaaminen, eli tarkistele edellisten tapaamisten muistioita ja ole sen mukaisesti valmistautunut seuraavaan tapaamiseen. Tässä vaiheessa voit antaa asiakkaalle jo pienen lahjan. Valmistele vastauksia kysymyksiin, joihin et voinut edellisellä tapaamisella vastata. Esittele enemmän yksityiskohtaisesti yrityksesi tuoteosaajan kanssa. Pyydä myöskin asiakkaalta teknistä henkilöä paikalle. Anna asiantuntijoiden puhua keskenään. Eli jos ne tekniset henkilöt haluaa puhua teknistä asioista, niin älä keskeytä heitä. Mahdollisia aiheita, joita käyt läpi tapaamisella. Tarjous, jonka olet lähettänyt. Koetoimitus. Yritä aina päästä sopimukseen. Mistä tahansa, niin yritä aina päästä sopimukseen. Ehdota uusi toimintasuunnitelma. Miten toimitaan jatkossa. No sitten muut tapaamiset. Eli yleensä vaaditaan enemmän kuin yksi tapaaminen päästäkseen sopimukseen asiakkaan kanssa.
Tämä on totta. Monesti tarvitaan 5 tai 10 tapaamista asiakkaan luona ennen kuin päästään sopimukseen. Sun pitää olla aina valmistautunut neuvotteluihin. Ja muista pitää muistiota suorituaksesi tehtävistä paremmin kuin pääset toimistolle. Tapaamisten jälkeen lähetä asiakkaalle kiitoskirje eli sähköposti pikimmiten kun pääset takaisin toimistolle. Kiitos neuvottelusta, päästiin takaisin toimistolle. Kuten sovittiin, me lähetetään teille tarjous. Tuossa sähköpostissa ehdot esille, joita olette sopineet aikaisemmilla tapaamisilla. Aiemmilla tapaamisilla. Eli muistio siitä, mitä ollaan jo sovittu. Varmista, että olet suorittanut tehtävät, jotka sinulle on määrätty, ja muistuta ystävällisesti myös asiakasta tekemään niin. Muistio on sen takia hyvä. Päivitä asiakastiedot yhtiösi tietokantaan, asiakasrekisteriin. Lähetä säännöllisesti uutiskirjeitä, esitteitä asiakkaille. Asiakassuhteen ylläpidosta muutama sana. Asiakas kannattaa kutsua yhtiösi asiakastilaisuuksiin mukaan. Mikäli menet messuille, kutsu asiakas sinne messuosastolle. Soita asiakkaalle pitäksesi häneltä ajan tasalla, mikä on uutta yhtiössä, ja järjestä tapaaminen, jos on tarpeellinen. Järjestä asiakastapaamisia ja varmista, että se sisältää jonkun verran vapaa-aikaa. Eli myös vapaa-aika asiakkaiden kanssa on tärkeää. Ei pelkkiä lounaita, eli me pystytään Suomessa tarjoamaan asiakkaille jotakin muuta kuin lounaita. Ehkä Suomessa ei ole niin hienoja ravintoloita kuin siellä asiakasmaassa on, eli me tarjotaan jotakin muuta. Me pystytään tarjoamaan retkiä asiakkaille, kalastusta, saunaa, metsästystä ja niin edelleen. Eli tämmöisiä luontoelämyksiä voidaan tarjota asiakkaille. Näitä ei voi tarjota ehkä kukaan muu toimittaja. Me saadaan siinä semmoinen vahva asema. Pidä aina mielessä, kun keskustelet asiakkaiden kanssa, että sun pitää saada myyntiä tai saada lisää liikeyhteyksiä. Yhteenveto liiketapaamisista. Liiketapaamista kannattaa suunnitella hyvin. Ne kannattaa sopia ajoissa. Ilman tavoitetta ei kannata mennä asiakastapaamiseen. Asiakastapaamista pitää olla hyvin valmisteltu. Neuvottelun pitää olla valmis. Jos on sovittu jotakin asioita asiakkaan kanssa, niin ne pitää hoitaa. Myös asiakkaan pitää hoitaa omalta osaltaan sovitut asiat. Sen takia se muisti on taas tärkeä. Tässä oli tämä luento ja tosiaan se perustuu minun pitkäaikaiseen vientikokemukseen, eli olen ollut monissa neuvotteluissa mukana. Aineiston kopiointi on kielletty ja tässä on lyhyesti tietoa meidän yrityksestä. Kiitos. Hei, kiitos, että olit vientikoulutuksessamme. Olen varma, että tästä on hyötyä sinulle vientitehtävissä tulevaisuudessa. Hei hei!